Tämä muutos lähtee hyvin pitkälti alan sisältä, missä on sitten sitä tietoa, kyseenalaistetaan asioita, nähdään mitä on tehty vuosikausia väärin ja mitä niille on tehtävissä. Jos puhutaan vaatteiden valmistajien puolesta, niin se lähtee siitä, että mietitään millaisia materiaaleja käytetään, missä vaate tehdään, millaisissa oloissa se on tehty, että tehdään laadukkaampia vaatteita ylipäätään. Et jos mietitään, että teepaita maksaa 5 €, niin silloin se ei voi olla tehty oikein. Mä lähtisin siitä kuitenkin, että kun menee kauppaan, niin kannattaa kääntää vähän sitä vaatetta ympäri ja katsoa sieltä esimerkiksi tuoteselosten lappu. Lähtee katsomaan, että mistä materiaaleista se on tehty. Et jos sieltä löytyy paljon polyalkuisia, että villapaita, missä on 50% akryyliä, niin sehän on käytännössä lähempänä muovipussia kuin villapaitaa. Et kannattaa katsoa, että se olisi 100% villaa tai edes lähes 100% villaa. Kannattaa katsoa niitä saumoja, miten saumat on tehty, onko ne saumat tukevasti kiinni vai meinaako sieltä vähän päivä pilkistää läpi, onko siellä langanpätkiä, jotka roikkuu. Että nämä on kaikki semmoisia, mitkä antaa jonkun viitteen, kuinka se vaate on tehty. Mä teen pienen tämmöisen hankaustestin materiaalille, ja jos se näyttää jo siinä, että se lähtee pikkasen nukkaantumaan tai lähtee nousemaan niitä langanpäitä pystyyn, niin silloin se on kanssa semmoinen, että muutaman käytön jälkeen niin se vaate on aika lailla käyttökelvoton. Kehottaisin ihmisiä palauttamaan näitä huonolaatuisia tuotteita kauppaan, että siitä on tullut aika normaali käytäntö, että no eihän sen vaatteen kuulukaan kestää. Ja tää tuntuu aika uskomattomalta, että kyllä vaatteen kuuluu kestää käyttöä ja sen kuuluu kestää pesua. Monta kertaa riittäisi se, että esimerkiksi tulee tahra vaatteeseen, voisi riittää, että poistaa pelkästään sen tahran, kun ette pesee koko sen vaatteen. Tai vaihtoehtoisesti, jos paita on ollut kerran päällä, se ei varsinaisesti ole likainen, ehkä vähän tunkkainen, riittääkö, että sen paidan laittaa esimerkiksi tuulettumaan? Voi esimerkiksi ottaa nukkaharjan käyttöön ja poistaa nukkaharjalla niitä nyppyjä. Ja voiko esimerkiksi korjata vaatetta, jos siihen menee vetoketju rikki, niin ei sen takia takkia tarvitse heittää pois, että on vetoketju rikki. Että sitten se voi korjata itse tai viedä ompelijalle. Haluaisin haastaa teidät tekemään inventaarion teidän vaatekaapissa. Laskekaa joka ikinen vaatekappale, mitä teillä on. Tämän jälkeen miettikää, mitkä kaikki niistä vaatteista on ihan oikeasti teidän mieleisiä. Mitä te käytätte, mitkä on niitä, mitä te haluatte säilyttää? Pitäkää ne ja miettikää lopuille vaatteille uusia käyttötarpeita.